niin, terve vaan vielä toistamiseen tälle lokakuun viimeiselle lauantaille. Ja nyt sitten tämä toinen, ja ainakin omasta mielestä paljon kiinnostavampi testi, tai testattava tuote, verrattuna siihen äskeiseen. Eli tämmönen näin. Kaikkihan tietää tämän merkin, Stroh. Mutta tämmönen uusi versio on tullut kuin Rum Punch Punch. Miten se nyt lausuttaa? Rommi Punssi. Rum Punch Punch. 25%. Eli ei läheskään niin vahvaa kuin ne normaaliversiot, niin kuin tiedätte. Enkä muuten koskaan sitä 54% vielä testannut virallisesti, tai en ole edes ostanut. Kun sen 60% se on testannut joskus 10 vuotta sitten. Mutta siis se 54%, mikä minun mielestä on se normaali versio, niin sitä en ole testannut. Mutta eiköhän se ole aika lähellä sitä 60. Liekköpä noissa hirveästi eroja. Vois kai se joskus testata ihan oikeastikin se 5.4. Joo, tämmöstä näin. Siinähän se näkyykin jo teksti. Kyllä, tämmönen. Ja olisiko maksanut vajaa 23€, taisi olla sitä luokkaa kuitenkin. Tämmönen hieno korkki. Tästä tulee varmaan koristepullo hyllyyn. Uskoisin näin. Sitten ei muuta kuin auki vaan tuosta. Kaksi. Monissa saksalaisissa oluissahan on tämmönen korkki. Lasipullossa. Joo, on kyllä oikein semmonen vähän likörikarkkimainen ehkä. Sehän päästää jänniä ääniä, kun tämmönen tuolla kahvan sisässäkin. Ei kun jaa, on se umpilasia näköjään sittenkin. Minä luulin, että se menee tuo juoma tuolla välissä, mutta ei se meikkä. No joo, ja siitä. On semmonen oikein rommisen arrakkinen. Oikein mausteinen. En tiedä, hyvällä vai huonolla tavalla. Jotakin siltä väliltä. Sitten on semmoista appelsiinisuutta. Jotakin semmoista. Appelsiinileivosta. Joo. Punssia ja Strohiahan tämä käytännössä on. Siitä on monta vuotta aikaa, kun viimeksi punssia maistunut, mutta kyllä sieltä tulee semmosia makuvivahteita ihan selvästi. Vaikka en ole vuosikausia punssia maistanutkaan. Just semmonen niin kuin likörikarkkimainen. On aika makkeeta. Hyvin mausteista. Hieman alkoholisen lämmittävää rommimaista, arrakkista, hieman puumaista. No joo, ei tämä pahaa ole. Otetaan toinen. Ihan täyssotti. Ei puolikasta. Ja nyt korkki kiinni. Tämä on kyllä kätevä toisaalta. Kumitiiviste siinä pysyy napakasti, ei varmasti väljähä, vaikka olisi pitempäänkin säilytyksessä avattuna siis. Kyllä tulee se likörikonvehti mieleen, just se punssin makuinen tästä. Tämmönen vähän sokerinen maku. Sokerinen ja mausteinen ja semmonen. Vähän joulu tulee tästäkin mieleen, ainakin jossain määrin rommimaista, arrakkista, puumaista, hieman lämmittävää, pehmeähköä. Jos tykkäätte siitä normaalista rohista, niin varmaan tykkäätte tästäkin. En epäile yhtään. Minulle itselle tämä on ehkä vähän semmonen
mielipiteitä jakava maku, mutta kuitenkin enemmän positiivisen puolelle mennyt. Että ei ole silleen niin kuin suuren suurta herkkuu omaa makkuun tämä Strohin maku, mutta kyllä se on ihan jees. Kyllä se menettelee. Ei siinä mitään sen puoleen. Ja kyllä tämäkin on ihan hyvä oikeasti. Sopivina määrinä jälleen kerran. Että ei liikaa kerrallaan. Annetaan tälle 7,5/10 ja siitä on suunta vain ylöspäin. Eli annetaan se plussa siihen päälle vielä, eli 7,5/10. Ja varmasti Strohin ystävät ainakin tykkää. Ja voin varovaisesti suositella muillekin kokeilun haluisille. Ihan ok. Erittäinkin ok. Kyllä. Että ei muuta kuin viikonlopun jatkoja ja muistakaahan siirtää niitä vitun kelloja.